Se on moro taas. Päätin palata kesälaitumilta kuvaamaan vähän videota ja siihen innotti tämmöinen tuttavan suosittelema kirjanen, hyvin lyhkänen, lähinnä tämmöinen niin kuin pamfletti-tyyppinen The Rise of Corporate State Tyranny, joka on tämmöisen Joel Kotkinin kirjoittama kirja. Vähän vetelee niin kuin yhtäläisyysmerkkejä tai ainakin vertailukohtia Kiinan kehitykselle ja sitten mielenkiintoisesti niin kuin lännen ja erityisesti Yhdysvaltojen poliittiselle kehitykselle. Nimenomaan tämmöisen valtiovallan ja sitten korporaatioiden, suuryritysten ja tietysti tämmöinen latautunut termi, mutta ihan sinänsä kuvaava suurpääoman välillä. Eli kaikkihan me tiedetään, että Kiinassa niin siellä on yksi puoluejärjestelmä ja sitten siellä on edetty kuitenkin tavallaan vapaampaan markkinatalouteen, lisätty vapaan markkinatalouden elementtejä, vähennetty suunnitelmatalouden elementtejä, siitä huolimatta, että se on nimellisesti kommunistinen maa, kommunistisen puolueen hallitsema maa. Ja sinne on kehittynyt siis sitten vapaata yritystoimintaa hyvin paljon ja myöskin niin kuin valtavia pääomavarallisuuksia sitten yksityishenkilöille. Mutta siinä Kiinan mallissa on niin kuin keskeistä se, että yritystoiminta, vapaa yritystoiminta ja vapaiden pääomien ja sijoitusten niin kuin toimiminen sallitaan niin kauan, kun siinä on se reunaehto, että ne on kuuliaisia kommunistiselle puolueelle. Ja tietyllä tavalla niin tämän kanssa haetaan sitten niin kuin vertailukohtia Yhdysvaltojen viime vuosien ja vuosikymmenien kehityksestä, jossa kirjoittajan näkemyksen mukaan niin ensinnäkin on tapahtunut ennennäkemätöntä niin kuin pääoman keskittymistä ja erityisesti niin kuin se näkyy finanssi- ja teknologiasektorilla, tämmöinen niin kuin pääoman keskittyminen ja tämmöinen tietynlainen niin kuin talouseliitin vaikutusvallan kasvu ja keskittyminen harvempiin käsiin kuin mitä se on aikaisemmin ollut. Eli niin kuin kaikki muistaa ja perinteisesti Yhdysvalloissa on ollut semmoinen aika, niin kuin siellä on hirveän vapaa kilpailu tietysti ja tämmöinen vapaan markkinatalouden ideaalitilanne on niin kuin ollut ehkä lähimpänä toteutumistaan nimenomaan Yhdysvalloissa. Ja se on ollut sitten, siellä on eri osavaltiot, se on ollut hajautunut se kilpailutilanne. Mutta tietysti niin nyt viimeisten vuosikymmenien aikana, niin siellä on tavallaan tapahtunut siis tämä, että yhä enemmän ja enemmän, niin ne on niin kuin semmoiset valtavat, massiiviset yritykset, jotka sitten valtaa markkinoita yhä tehokkaammin. Osittain sitten myös tämmöisten monopolististen rakenteiden ja tietynlaisen niin kuin, englanninkielinen termi niin kuin crony capitalism ja tämmöinen niin kuin poliittisen vallan ja lobbauksen kautta. Niin saavutetaan sitten aikamoisia asemia. Ehkä kuvavin esimerkki siitä on tietysti nämä someyhtiöt, jotka on viime vuosina ollut enemmän ja enemmän niin kuin otsikoissa, mutta sitten myös, jos katsotaan sitä, että et minkälainen keskittyminen siellä on esimerkiksi osakemarkkinoilla, niin joidenkin arvioiden mukaan siis nyt koronan aikana niin on tapahtunut siis useiden triljoonien dollareiden arvon nousu nimenomaan sitten näille muutamalle teknologiayhtiölle ja koko Yhdysvaltain osakemarkkinasta, joka tietysti on vain yksi talouden mittari, niin 20-40% siitä kokonaisosakemarkkinan arvosta olisi sitten näissä kourallisissa teknologiayhtiöitä, mutta se riippuu tietysti vähän laskutavasta. Ja samaan aikaan siis tutkitusti niin piensijoittajien kotitalouksien osuus osakesijoituksista on romahtanut tässä sanotaan 60 vuoden aikana 90%, mikä on valtava enemmistö
ainoastaan 30%. Ja tämähän tarkoittaa sitten samalla sitä, että ne on nimenomaan tämmöiset, puhutaan institutionaalisista sijoittajista, jotka sitten käyttää sitä markkinavaltaa ja tuota pääomavaltaa. Ja nyt sitten tämä niinku pohjustukseksi sille, että tota, mitä on käytännössä tapahtunut niinku politiikan ja yritystoiminnan välillä. Niin mun ei oikeastaan tarvitse kuin sanoa tämmöisiä muutamia esimerkkejä. Nyt tietysti kesäkuussa oli niinku tämä tota jokavuotinen nykyään Pride-kampanjointi, jossa nimenomaan suuryritykset etupäässä nimenomaan Yhdysvalloista niinku lähtien se kehitys on tapahtunut, ottaa vahvasti kantaa tällaiseen tota, moniarvoisuuden puolesta ja tämmöiseen mun nähdäkseni niin kuin vasemmistoliberaalien aatteiden ja taikka tuota, asioiden ja agendojen puolesta tunnustaa väriä niin sanotusti. Samoin Black Lives Matter, mikä nyt oli sitten tota George Floydin tota, tapauksen jäljiltä tullut niin kuin koko kansan tietoisuuteen ja senkin puolesta hirveän näkyvästi nämä eri suuryritykset on sitten liputtanut ja ottanut kantaa. Muun muassa lahjoittanut valtavia tota, lahjoituksia sitten eri tämmöisille tota, järjestöille, jotka sitten tota, esimerkiksi jotain rakenteellista rasismia vastaan sitten taistelee ja niin kuin, mitä näitä tota, fraaseja sitten onkaan. Ja samoin tämä tämmöinen niin kuin politiikkaan päin tuota, siirtyminen niin näkyy tässä ilmastoagendassa, mistä on tietysti niin kuin ehkä kaikkein selvimpänä esimerkkinä on tämä jonkun verran keskustelussa ollut, osittain ehkä vähän niin kuin mutkat suoriksi vetäen, niin tästä World Economic Forumin Great Reset ohjelmapaperista tai ideapaperista, missä sitten niin kuin on paljon tämmöisiä ehdotuksia ja näkemyksiä siitä, että yritysten täytyisi luopua tästä perinteisestä voiton tuottamisajattelusta, eli osakkeenomistajien edun niin kuin, tota, maksimoimisesta sitten tämmöiseen niin sanottuun stakeholder capitalism, joka sitten taas laajentaa sitä yrityksen ikään kuin perspektiiviä niiden osakkeenomistajien edusta siihen niin kuin laajempaan yhteiskuntaan ja laajempiin sidosryhmiin. Puhutaan yritysvastuusta. Ja sitten tähän yritysvastuuseen ja sen alle nyt sitten voidaan laittaa näitä erilaisia poliittisia ja sosiaalisia agendoja. Mutta nyt niin kuin se ilmeinen tavallaan huolenaihe, mikä tästä herää, on se, että kun nämä yritykset on tietysti niin kuin kokonsa ja toimintalaajuutensa ja sen niin kuin taloudellisen asemansa puolesta aivan mielettömän niin kuin suuria vallankäyttäjiä, niin nyt jos me mennäänkin niin kuin kohtuullisen lyhyessä ajassa siitä perusajatuksesta, että nämä pyrkii maksimoimaan voiton tuottamistaan osakkeenomistajilleen ja toimii niin kuin taloudellisin insentiivein. Jos me hypätäänkin siitä vanhasta maailmasta siihen, että nämä valtavan yhteiskunnallisen vallankäyttäjät alkaakin ajamaan erilaisia poliittisia ja sosiaalisia agendoja, niin se ilmeinen huolenaihe ja kysymys tietysti sen jälkeen on se, että hetkonen, että eikö tämä nyt sitten vähennä vähintäänkin suhteellisesti tai meidän demokraattisen vallankäyttöjärjestelmän niin kuin legitimiteettiä tai sen toimivuutta. Koska nämä yritykset hän ei ole tietenkään julkisen vallan sääntelyn piirissä. Ne ei toimi niin kuin tietenkään demokraattisesti, mutta ne ei toimi myöskään samassa määrin läpinäkyvästi kuin julkinen valta ajaessaan erilaisia poliittisia hankkeita tai muutoksia. Eli toisin sanoen me ei voida tietää, koska ne on yksityisiä toimijoita, et minkälaisia tausta-ajatuksia ja ohjelmapapereita siellä näiden yritysten johtokunnissa ja hallituksissa ja missä tahansa niin kuin käydään. Ne PR-paperit voi olla jotain ja sitten
taustalla voi olla jotain muuta, mutta joka tapauksessa tämä on niinku mun mielestä se ilmeinen asia. Ja nimenomaan tuossa kirjassakin niinku käydään sitä läpi, että tavallaan se yrityssektorin ja tämän poliittisen sektorin niinku välinen rajanveto, nyt erityisesti siis Yhdysvalloissa, niin on käynyt koko ajan tavallaan epämääräisemmäksi ja epämääräisemmäksi. Eli tietysti on tämä niin sanottu pyöröovi-ilmiö, mistä on oltu huolissaan, mutta se on siellä Yhdysvalloissa, niin se on tuo niin kuin aika moista siinä mielessä, että nyt tavallaan siis suoraan poliittisiin virkoihin, vaikka Bidenin hallinnossa saadaan nimittää ihmisiä, joilla on niin kuin hyvin dokumentoidut ja ihan päivänselvät kytkyt esimerkiksi Wall Streetiin, sijoitusmarkkinoille ja just näihin big tech-yhtiöihin, Googleen ynnä muihin. Eli siellä on niin kuin valtava määrä sellaisia eturistiriitoja, ja tässä nyt tietysti taas voidaan estää myös kysymystä, että samalla kun meidän tämmöinen liberaali media höyrys niin kuin sanotaan sen 4-5 vuotta yhdestä oranssista miehestä, niin tavallaan ja hänen tekemisistään, oli ne sitten twiittejä taikka jotain muita niin kuin tämmöisiä kohtuullisen vähäpätöisiä asioita, niin aika vähän on kysymyksiä siitä, että mikä on tämän niin kuin demokraattisen puolueen ja sitten tämän suuryrityspuolen niin kuin kytkyt ja miten se niin kuin näkyy. Ja siis tästä ihan, että on jotain konkreettistakin esittää, niin tosi kirjassa tuodaan sitä esiin, että esimerkiksi Joe Bidenin saamat kampanjalahjoitukset näiltä niin kuin Wall Street ja Big Tech ja muilta tämmöisiltä niin kuin isoilta pääomatoimijoilta ja sektoreilta, niin oli siis 5:1 verrattuna Trumpin vastaavilta tahoilta saamiin lahjoituksiin. Mikä nyt kertoo jo jotakin, ja mun ymmärtääkseni Trumpilla on ollut ne muutamat niin kuin tämmöiset mega donorit, tämmöiset niin kuin super kampanjatukijat sitten ja näin, joka varmaan tasapainottaa pikkusen sitä suhdetta. Mutta niin kuin tää on mielenkiintoinen, ja sitten jos katsoo nimenomaan näitä mun äsken mainitsemia agendoja, eli just vaikka tää Black Lives Matter, tämmöinen rakenteellinen rasismi, tämmöinen diversiteetti-ideologia, sitten tämä Pride ja tämmöinen niin kuin vähemmistöoikeus-ideologia ja sitten tämä ilmastoagenda ja sen rummuttaminen. Niin tässä ei niin kuin tarvi olla mikään ruudinkeksijä, että osaa niin kuin nämä jollain tavalla yhdistää kuitenkin siihen demokraattipuolueen agendaan. Ja pikemminkin nämä kaikki on sellaisia, mitä republikaanipuolue olisi niin kuin suitsimassa tai suoranaisesti vastustamassa. Ja tavallaan niin kuin tämä on se kupletin juoni, mikä tuossa kirjassakin esitetään, että jos ja kun tavallaan tämmöinen suuryrityssektori ja sitten poliittinen sektori yhdistyy ja vielä sillä tavalla, että se on selkeästi niin kuin kaksipuoluejärjestelmässä sen toisen puolueen puolella ja ajaa niitä samoja agendoja tavallaan niin kuin yksityisellä sektorilla ja kulttuurissa. Siis puhutaan valtavista mediayhtiöistä, tuotantoyhtiöistä, teknologiayhtiöistä, jotka pystyy etenkin tämmöisenä nykyaikana siis valtavasti kehittyneen teknologia siis informaatioteknologian aikakaudella pystyvät todella paljon niin kuin vaikuttaa sit siihen, että minkälaista tietoa ja sisältöä, journalismia ihmisillä on käytössään ja saatavilla. Ja tällä tavalla vaikuttaa siihen laajempaan kulttuuriin ja myös niin kuin poliittiseen kulttuuriin. Tämä on niin kuin mielenkiintoinen ja itse asiassa ne niin kuin, no ennen kuin mä menen itse siihen, että minkälaisia niin kuin rinnastuksia tuossa kirjassa tehtiin niin kuin jopa siis tähän, kaikki ehkä tietää tai ainakin osa voi tietää, että tämä niin kuin korporatistinen niin kuin valtion ja korporaatioiden välinen liitto
niin sehän juontaa juurensa karkeasti ottaen sitten tähän niin kuin tämmöiseen Benito Mussolin niin kuin fasistiseen korporatismiin, jossa siis ajateltiin juuri näin, että yritykset voidaankin ja suurpääoma voidaankin valjastaa jonkun tietyn poliittisen agendan tai ideologian taakse. Ja ikään kuin olla soveltamatta mitään semmoista varsinaista suunnitelmataloutta, antaa markkinoiden toimia siinä mielessä tehokkaasti, kunhan siellä vaan säilyy ne tietyt reunaehdot. Ja jos ottaa huomioon, että Kiinassa vaikka se on nimellisesti kommunistinen järjestelmä, niin koska se on tietysti äärimmäisen niin kuin kansallismielinen, se heidän poliittinen järjestelmänsä, siis, niin sitä voikin aika hyvällä omalla tunnolla verrata tällaiseen fasistiseen järjestelmään. Tästä asiasta ei ehkä sillain hirveästi niin kuin erimielisyyttä olekaan. Mutta se on mielenkiintoista, että miten voidaan havaita siis tietynlailla samantyyppistä kehitystä sitten myös Yhdysvalloissa. Ja tuosta äsken jäi mainitsematta vielä se ehkä kaikista ilmeisin esimerkki, jos tavallaan niin kuin pohditaan sitä, että missä määrin nämä suuryritykset ja tämmöinen niin kuin managerialistinen eliitti on sitten demokraattipuolueen puolella, niin kyllä mun mielestä aika kouriintuntuva esimerkki siitä on se, että tammikuussa, siis kuluvan vuoden tammikuussa, niin Amerikan silloin vielä istuva presidentti Donald Trump sensuroitiin täysin koordinoidusti, niin kuin melkein ainakin puolen tusinan isoimman someyrityksen toimesta. Eli siinä oli Twitter, Facebook, Google, YouTube, monia muita, jotka samanaikaisesti, mikä viittaa aivan ilmiselvään niin kuin koordinaatioon ja yhteiseen niin kuin palaveeraamiseen, niin sensuroitiin sitten, poistettiin hänen käyttöoikeutensa. Ja itse asiassa nyt juuri tässä ihan niin kuin viikko kaksi takaperin, niin Donald Trump on sitten taustajoukkoinen ilmoittanut, että he aikoo riitauttaa sitä menettelyä ja jonkinlaista joukkokannetta on sitten ajamassa. Ja en itse ole en itse anna kovin kummoisia menestymismahdollisuuksia näin niin kuin ennakolta sille keissille, mutta se on tosi mielenkiintoinen keissi ja jotkut on siis kyllä kirjoittanut siitä, että jos se argumentoi hyvin, niin se voisi edetä niin kuin, ja voi hyvin edetä tietysti sinne korkeampaan oikeuteen asti, mutta tämä tavallaan rinnastus, että miten Yhdysvalloissa tämä kehitys on tapahtunut, miten se on niin kuin muuttunut se poliittinen kulttuuri ja edelleenkin, jos me katsotaan sitten vähän niin kuin peilataan, että miten republikaaninen puolue on muuttunut, kun meillähän monesti ajatellaan, että republikaaninen puolue on se niin kuin suurien pääomasijoittajien ja niin kuin rikkaiden puolue, mitä se on perinteisesti ollutkin, että se on tapahtunut tämmöinen tietynlainen keikautus, niin republikaanipuolue nimenomaan Trumpin aikakaudella, niin sitten tuli enemmän tämmöinen niin kuin tiukasti oikeisto-konservatiivinen, tietysti populismisanaa on käytetty paljon, mutta nimenomaan tällainen tavallaan unohdetun kansan puolue. Ja tällaiset ihmiset oli kaikista vankimmin Donald Trumpin takana ja äänestäjäkunnassa, jotka on niin kuin ollut tavallaan näiden uusien trendien ja tällaisen globalisaation ja sen agendan niin kuin häviäjiä. Eli just siellä on niin kuin useita. Siis tavallaan puhutaan perinteisestä raskaasta teollisuudesta, energiatuotantosektorista, keskilänsi ja se tavallaan niin kuin yhdysvaltalaisittain tämmöinen flyover country. Eli tämmöinen viitataan siihen vaan, että sitten lennetään yli siitä keskeltä. Ja täällä on tietysti näitä republikaanipuolueen niin kuin vallan linnakkeita ja siellä on tietysti tämä uskonnollinen oikeistokin tosi vahva. Mutta joka tapauksessa että se on selkeästi republikaanipuolueen profiili muuttunut. Ehkä jo ennen Trumpia, mutta viimeistään sitten Trumpin aikana. Ja se on muuttunut nimenomaan tämmöiseksi ikään kuin työväenluokkaisemmaksi. Ja nyt itse asiassa siellä oli tosi mielenkiintoisia muutoksia. Siis Trumpin äänestäjissä viime vaaleissa niin jopa tietyissä osavaltioissa niin myös nämä
niin kuin latinoamerikkalaiset saattoi äänestää jopa enemmistöllä tietyissä osavaltioissa Trumpin puolesta. Ja siinä tuntui olevan se yhteinen nimittäjä pikemminkin se sosioekonominen asema. Ja Trumpilla oli selkeästi niin kuin duunaripuolen äänestäjät olivat niin kuin siirtyivät melkoisesti hänen taakseen. Mutta tämmöisiä ajatuksia sitten, ja jos vielä vähän jatkaa sitä niin kuin pohdiskelua siitä, että mitä niin kuin seuraamuksia tällä kaikella voi olla, niin kyllä itse lähtisin ennen kaikkea nostaa esille sitä, että miten nämä teknologia, siis someyhtiöt ja tämmöisen teknologisen infrastruktuurin kehittyminen mahdollistaa niin kuin valtiovallan ja niin kuin Kiinassa mahdollistaa jo tämmöisen niin kuin tietynlaisen valvonta- ja sensuurikoneiston käyttöönottamisen. Niin Kiinassa on puhuttu tämmöisestä social credit systemistä, missä siellä suurin piirtein niin kuin, videokamerat voi tunnistaa niin kuin kasvojen tunnistusmenetelmällä, ja sitten jos kävelet vaikka punaisia päin, niin saat siitä jotain miinuspisteitä, ja saattaa rajoittaa vaikka sun matkustusoikeutta maan sisällä tai maan ulkopuolella tai jopa niin kuin, että kuinka halvalla sä saat luottoa tai jotain ihan tommosia UFO-juttuja, todella järkyttäviä asioita. Niin tavallaan mä itse vähän ehkä tiedostan niin kuin provokatiivisestikin, niin kuin nostaisin tässä sen vertailun, että jollain tavalla myös meillä lännessä niin kuin me huomataan, että on semmoisia vähän samantyyppisiä piirteitä. Sitten taas tässä paljon puhutussa cancel-kulttuurissa ja just tässä vaikka somesensuurissa. Eli tavallaan meilläkin vallitsee semmoinen niin kuin epäsuorempi social credit system, se on vaan niin kuin hajautettuna. Ja se perustuu sillain niin kuin erityyppisiin asioihin, mutta se, että jos me mietin, kuinka nopeasti tämä kehitys on tapahtunut, ja erilaiset ilmiöt vaikka tähän cancel-kulttuuriin liittyen ja siihen semmoiseen niin kuin, tavallaan niin kuin sallittujen mielipiteiden spektrin kapenemiseen liittyen, niin kyllä mä niin kuin nostaisin esille senkin vertailukohdan, että kyllä niin kuin tarkkana saa olla, että me ei lipsuta tavallaan selkeästi semmoiseen tavallaan niin kuin pehmeän totalitaristiseen yhteiskuntaan, jossa aika tarkkaan kuitenkin valvotaan, että minkälaisia asioita saa sanoa tai ilmaista. Ja nimenomaan se, että ehkä mä nostaisin semmoisen niin kuin laajemman tason havainnon siitä, että ei pidä olla sinisilmäinen niin kuin missään maailman ajassa silloin, kun tavallaan poliittinen valta ja tämmöinen pääomavalta alkaakin toimia tavallaan tandemissa ja tavallaan se valta keskittyy ja esimerkiksi se valta ylikansallistuu, koska silloin se vaan tarkoittaa sitä, että sen niin kuin tavallisen äänestäjän vaikutusvalta todennäköisesti pienenee. Ja sitten toisaalta semmoinen yhteiskunnallinen niin kuin yleinen tavallaan, voisiko sanoa, lainalaisuus, että kaikkina aikoina niin se yhteiskunnan niin kuin korkein tavallaan se vallankäyttäjä luokka ja se niin sanottu eliitti niin todennäköisesti pyrkii niin kuin vakiinnuttaa ja sementoimaan sen oman valta-asemansa. Ja silloin se voi tarkoittaa erinäköisiä asioita siis suhteessa vaikka siis keskiluokkaan. Että tavallaan jos mietitään niin kuin monia nykyajan kehityskulkuja ja vaikka tätä energiapolitiikkaa, tähän ilmastopolitiikkaan liittyen, näitä Great Reset-asioita ja agendaa, niin kyllähän se niin kuin tavallaan vaikuttaa siltä, että se nimenomaan puhutaan jo tämmöisestä energiaköyhyydestä. Siihen voi liittyä keskiluokan kurjistuminen, joka on taas niin kuin tietynlaisessa jatkumossa tämmöisen palkkastagnaation kanssa, mikä on jatkunut länsimaissa jo itse asiassa pitkän aikaa viime vuosisadan puolelta. Ja samaan aikaan, kun siis aivan todistetusti nimenomaan se kaikista rikkain kansan osa vain rikastuu. Eli vois sanoa näin typistävästi, että rikkaat rikastuu ja keskiluokka kuristuu. Köyhät ei välttämättä köyhdy, mutta nämä on tietysti monimutkaisia kysymyksiä.
Ja siis rikkaat rikastuu aivan todistetusti. Siis jos me katsotaan, että minkälaisia arvonnousuja on tapahtunut pelkästään korona-aikana, niin kuin sen kaikista eniten omistavan tämmöisen Jeff Bezos, Mark Zuckerberg niin kuin luokan sisällä, niin ne on niin kuin tähtitieteellisiä summia. Siellä on saattanut päivässä tulla 10 miljardin arvonnousuja. Ja tota, samaan aikaan, kun niin kuin kymmenet miljoonat yhdysvaltalaiset tota, joutuu jättää jotain työttömyyskorvaushakemuksia. Et kyllä tässä niinku aikamoinen uusi jako on ollut käynnissä. Mut ihan loppuun vielä tota tavallaan ehkä siis se mitä tuossa kirjassakin todettiin, niin voi heittää ilmoille semmoisen kysymyksen, että kun näähän tuntuu aika semmoisilta epätyypilliseltä, sanotaanko oikeistokonservatiivin niinku huolenaiheilta ajatuksilta, siis etenkin kun käyttää tämmöistä, niin kuin alkuun sanoin, niin kuin jopa vähän niin kuin, tai hyvin voimakkaasti vasemmistolaiseksi miellettyä suurpääoma termiä, niin tässä tavallaan se niin kuin mielenkiintoinen kysymys jatkon kannalta on se, että voiko syntyä tavallaan tällaista oikeistokonservatiivien ja sitten semmoisen perinteisemmän vasemmiston välistä liittoumaa jossain mielekkäässä merkityksessä. Suomessa en siihen oikein usko, mutta siitä joitain viitteitä, niin kuin vaikka Ranskassa on tämä tämmöinen Mélenchon vasemmistolainen, joka on vähän samanlaisia niin kuin kritiikkejä esittänyt ja näin päin pois. Et sekin on mielenkiintoinen kysymys, koska nimenomaan sinänsä se olisi luontevaa, koska perinteinen vasemmisto, joka ei ollut hypännyt tämmöiseen niin kuin vasemmistoliberaaliin ja arvoliberaaliin, tavallaan missä kaikessa on pikemminkin kysymys ja kaikki liittyy tämmöisiin vähemmistöoikeuksiin ja tämmöisiin niin kulttuuripoliittisiin kysymyksiin, niin se perinteinen vasemmisto oli pikemminkin kiinnostunut niin kuin talouden toiminnasta ja tämmöisestä, niin kuin juuri oli huolestunut vaikka markkinavallan keskittymisestä ja siitä, kuinka demokraattisesti yhteiskunta aidosti toimii. Miten sen pienen ihmisen ääni tulee kuuluviin. Ja nyt taas oikeistokonservatiivit saattaa havaita, että he on tavallaan ottavana osapuolena näiden uusien sosiaalisten ja poliittisten agendojen näkökulmasta, joita sitten nämä suuryritykset enenevässä määrin ajaa. Mutta tämmöisiä asioita tällä kertaa, mä luulen, että siinä tuli aika lailla keskeiset pointit, the rise of corporate state tyranny, tämmöisen korporatistisen valtion tyrannian nousu vapaasti suomennettuna. Varmasti monia asioita ei sanomatta, mutta tässä nyt kuitenkin joitakin tämmöisen pienen kirja-arvion muodossa toivottavasti oli ajatuksia herättävää materiaalia. Ja laita kanava tilaukseen, jos tämmöinen materiaali saattaa kiinnostaa. Ei muuta kuin hyvät kesän jatkot siellä, vaan helteet jatkuu ja palataan asiaan. Se on moro.